Moi. Minä olen Anna. Minä olen Mikko. Voisi sanoa, että olen aika pedantti. Huolellinen. Tarkka. Pitkäjänteinen. Tiimipelaaja. Suomessa sähkönkulutus ei tule vähenemään. Päinvastoin. Ja fossiiliset energialähteet. On aikansa eläneet. Eilistä. Yesterday. No, fossiilisia. Kannattaa ehdottomasti hyödyntää kaikki tuulivoima ja muut uusiutuvat energianlähteet. Mutta yksinään ne eivät riitä. Etenkään talvisin. Ja minun mielestäni kotimainen energia on paras ratkaisu. Siksi teen, mitä teen. Olen mukana rakentamassa Fennovoimaa. Se tuottaa sähköä. Mutta ei kuormita ilmastoa. I am part of solution. Yhdessä meitä on suuri joukko ihmisiä, joilla on tahtoa ja voimaa hakea päästötöntä ratkaisua kotimaiseen sähköntuotantoon. Minä olen osa ratkaisua.